Tervetuloa Pajulahteen avoimiin oviin. Olemme täällä kokoontuneet auditorioon. Juhlimme sitä, että rajoitukset on tänään poistuneet ja live-lähetys tapahtuu siis täältä. Mun nimi on Katja Hautaniemi ja toimin täällä Pajulahdessa opona ja vastaan myös Eiveret-koulutuksesta. Tänään pääsette kuulemaan sitä, minkälaista opiskelua Pajulahdessa voi tehdä ja minkälaisia opiskelijoita meillä täällä on. Ja siellä on teille chat-kysymysmahdollisuus, eli jos teille jotain tulee nyt sitten tämän esityksen aikana mieleen ja haluatte saada siihen vastauksia, niin laittakaa rohkeasti sieltä viestiä tulemaan. Loppuvaiheessa sitten vastaillaan niihin. Ja tämä tilaisuus nauhoitetaan, eli tämän voi sitten myöhemmin katsoa tuolta meidän kotisivuilta. Rakenne meillä tänään on se, että meille tulee ensimmäisenä puhumaan meidän rehtori Marjukka Tiainen yhdessä LPT-koulutusvastaavan Petri Sallisen kanssa. Olkaa hyvät. Hei, hyvää huomenta ja tervetuloa Pajulahden avoimiin oviin. Mä oon Tiaisen Marjukka ja mä kerron teille kohta vähän yleisesti Pajulahdessa. Terve! Salsen Petri ja kerron teille hieman liikunnan ohjauksen perustutkinnon hakuprosessista. Sitten kun täältä saamme teille diat esitykseen, niin helpottaa tarinan kuuntelemista ja seuraamista. Eli Pajulahti on 20 kilometriä Lahdesta Nastolan suuntaan tai Kouvolan suuntaan Nastolassa Isokukkasen järven rannalla. Ja Pajulahti on Suomen Olympic Trainer Center ja sen lisäksi ainut Suomessa oleva Paralympic Center. Eli meillä harjoittelee ja valmentautuu Pajulahdessa niin
NS-terveitä huippu-urheilijoita kuin sitten meidän para-huippu-urheilijoita. Ja Pajulahti on yksi Suomen 11 urheiluopistosta. Kaiken kaikkiaan, tosiaan tuosta näette kartasta, niin ne meidän urheiluopistot jakautuu ympäri Suomea. Pajulahti on perustettu vuonna 1929, ja silloin 1929 tämä oli naisten voimistelukotina. Ja tässä rannalla oli pieni talo, jossa tapahtui kaikki toiminta, ja kaikki toiminta tapahtui myös sitten tuossa Isokukkasen rannalla, joka oli oikeastaan ainut liikuntapaikka täällä Pajulahdessa. No nykyisin sitten meillä on työntekijöitä noin 100, joista opetuspuolella toimii 16 henkilöä, niin että meillä on 2 opintosihteeriä ja sitten on liikunnan opettajia. Ja Pajulahti on nyt sitten vuodesta 1929 kasvanut koko ajan niin, että tänä päivänä vuonna 2022 meillä on 880 vuodepaikkaa. Ja nyt tulevana keväänä meillä valmistuu vielä yksi lisärakennus tuonne Pajulahti-hallin viereen, joka lisää sitten meidän vuodepaikkoja sinne 1000 vuodepaikkaan. Ja Pajulahti on valmennuskeskuksen lisäksi myös tällainen vapaa-ajan toimintapaikka, missä voi opiskella ammattiin, eli tämä on ammatillinen oppilaitos, ja sitten sen lisäksi vielä tällainen niin kuin perhelomapaikka tai liikuntalomapaikka, että meillä toiminta pohjautuu 3 toimintaan, valmennukseen, vapaa-aikaan ja perheliikuntaan ja sitten ammatilliseen koulutukseen. Ja tämän lisäksi meillä on uutena kokonaisuutena tapahtuma- ja kehittämiskeskus, eli kaikki sellaiset isot urheilu- tai liikunta- tai hyvinvointitapahtumat toteutetaan myös meidän oman tällaisen toiminnan kautta. No sitten pikkusen vapaa-ajasta. Eli tuossa jo mainitsinkin, että meidän yksi tärkeä tehtävä on niin kuin lisätä lasten ja nuorten liikuntaa ja sitä kautta myös perheille tapahtuvaa lomatoimintaa. Sitten meillä on erilaisia teema- ja lajikursseja. Sitten meillä järjestetään ammattiliittojen ja lomaliittojen kautta tällaisia tuettuja lomia. Sitten meillä on paljon erilaisia leirikouluja ala-asteikäisille tai sitten niin kuin yläkouluikäisille ja sitten uutena tällaisena juttuna, jos ei korona-aikaa oteta huomioon, on erilaiset lajirippikoulut. Ja sitten tuosta mainitsin tapahtumista, niin meillä on paljon erilaisia kilpaurheilutapahtumia ja sitten meillä on tällaisia niin kuin vapaa-ajan tapahtumia tai tällaisia hyväntekeväisyystapahtumia, kuten Valtteri Pottas Duathlon. Ja sitten yrityksille järjestetään erilaisia kokous- ja yrityspäiviä. Ja näissä useasti meidän opiskelijat pääsee sitten osallistumaan mukaan ja sitä kautta saavuttamaan niin kuin ammattitaitoa erilaisissa liikunta-alan tapahtumissa ja toiminnoissa. No sitten tästä meidän valmennuskeskuksesta, niin meillä on erilaisia lajia yhteistyökumppaneina. Ehkä suurimmat sieltä löytyy yleisurheilusta, paralympiakomitean yhteistyöstä, jalkapallosta ja judosta ja yleensä kamppailulajeista. Ja meillä on valmennusta eri lajeihin, että tuolla valmennuskeskuksen puolella on eri lajivalmentajaosaamista, jotka on ihan palkattuna meille töihin. No, kilpailut ja tapahtumat jo mä mainitsinkin, ja sitten myös valmennuspuolella meillä on valmentajakoulutusta ja erilaisia valmentajaseminaareja. Sen lisäksi meillä on täällä urheilijatestausasema, jossa pääsee tekemään vaikka pitkän mattotestin ihan maksimaalisena, ja siellä on sitten hengitysanalysaattorit ja verikoemahdollisuudet ja kaikki vastaavat mukana. Ja tuossa oikeastaan noin meidän suurimmat lajit. Siellä vammaisurheilu, yleisurheilu, jalkapallo ja tennis on niitä, jotka on siellä top 4. No sitten tuossa muutamissa kuvissa olettekin jo nähnyt sitä, että minkälaisia liikuntapaikkoja meillä on. Ja nythän me sijoitutaan sellaisen 110 neliökilometrin alueelle, jos ottaa kaikki meidän metsäalueet ja luontoalueet myös mukaan, mutta tälle alueelle mahtuu siis Pajulahti-halli, sitten täällä päärakennuksessa on palloilusali ja
ja tämän opiston tien tällä niin kuin opiston puolella on sitten erilaisia liikuntahalleja ja voimistelusalia. Tällainen punainen maamerkki, rakennus, Nikula-halli on tässä meidän portilla ja se toimii nykyisin kamppailulaji- ja cross-training-keskuksena. Meillä on 2 kuntosalia ja tänä keväänä huhtikuussa meidän perinteinen kuntosali menee remonttiin ja valmistuu sitten ensi vuoden alussa uutena tällaisena Recovery and Training Centerinä, jossa sitten on myös palautumismahdollisuuksia. Meillä on 25-metrinen uima-allas, meillä on sisätenniskenttiä ja ulkotenniskenttiä ja sitten tämä luontomahdollisuus tässä joka suuntaan. Ei tarvitse mennä kuin kilometri, niin voi sanoa olevansa jo erämaassa. Ja ulkoliikuntatiloista sit löytyy yleisurheilukenttää, jalkapallokenttää niin keinonurmena kuin luonnonnurmena, beachvolleya, erilaisia hiekkakenttiä, joissa voidaan sitten harrastaa erilaisia perinnepelejä tai ulkoliikunta tällaisia höntsäpelejä. Ja sitten tietysti yksi sellainen, ei nyt enää voi sanoa uutuus, mutta kuitenkin erilainen, mitä muualla Suomessa ei ole, niin Suomen suurin kiipeilypuisto, jossa on myös tällaisia tiimitehtäväratoja mukana. Ja sitten oikeastaan me päässään sieltä sitten ammatilliseen koulutukseen. Ja liikunnanohjauksen perustutkinto, eli lyhenteenä LPT, on se meidän oikeastaan pitkäaikaisin koulutus, että tätä koulutusta on meillä tarjottu ja järjestetty jo vuodesta 1956. Eli meillä on hyvin pitkät perinteet siitä että miten tätä liikunnanohjausta sitten koulutetaan ja toisaalta meidän opiskelijat on hyvin sijoittuneet työelämään ja siellä on monta huippua, joista varmaan tässä meidän ainakin urheilukoordinaattori tulee kertomaan. Ja oikeastaan tuosta urheilija-opiskelijoista Janne sitten kertoo tarkemmin. Tämän normaalin tällaisen perustutkinnon ja nuorisopuolen koulutuksen lisäksi, joka tapahtuu täällä meidän kampuksella, ja se sisältää siis täysi hoidon, majoituksen, aamiaisen, lounaan ja päivällisen koulupäivinä, niin sen lisäksi meillä on myös oppisopimuskoulutusta, josta sitten Pete vastaa, ja Petri varmaan siitä myös jotain muutamalla sanalla kertookin. Sitten tällainen ihan uusi juttu on alkamassa ensi elokuussa. Eli lyhykäisyydessään se menee niin, että Kisakallion urheiluopisto ja Pajulahden urheiluopisto lyö osaamisensa yhteen. Ja ensi elokuussa Urheakampuksella Helsingissä on tarkoitus aloittaa tällainen uusi 3 kampuksen LPT. Siitä Petri kertoo pikkusen lisää ja huomenna muun muassa on opo-info kaikille tästä asiasta kiinnostuneille, niin se pidetään yhdessä Pajulahden ja Kisakallion opettajien ja vastaavien henkilöiden kanssa. Tämän lisäksi vielä meillä on ollut nyt 3 vuotta tällainen e-sport LPT-tutkinto mukana, eli periaatteessa käydään siis normaali liikunnanohjauksen perustutkinnon osaamistutkinnon osat läpi, mutta se koulutussisältö painottuu e-sporttiin. No, sitten aikuiskoulutuksena meillä on liikunnan ja valmennuksen ammattitutkinto, jossa on 2 osaamisalana liikunnan ohjaaminen tai liikuntaneuvonta ja sitten valmentaja ammattitutkinto. Ja sitten vielä valmentajille on jatkokoulutuksena erikoisammattitutkinto. Ja sitten me tehdään yhteistyössä Turun hierojakoulutuksen kanssa hierojakoulutusta sillä tavalla, että me täällä koulutetaan sisällöllisesti hierojat hieromaan muun muassa urheilijoita ja sitten Turun hierojakoulu ottaa heiltä ammattitaidon näytöt vastaan. Ja sitten meillä on vielä tällainen erikoisuus, mikä on ainutlaatuista Suomessa, eli me tehdään Everett Universityn kanssa yhteistyötä kansainvälisen liikunnan opettajakoulutuksen osalta ja siitä Katja tulee kertomaan teille sitten hetken kuluttua lisää. Nyt mä oikeastaan sitten siirrän puheenvuoron Petrille, joka kertoo sitten käytännössä, että mitäs sinne voi nyt sitten hakeutua niin sinne LPT. Ole hyvä. Kiitos. Eli hakeutuminenhan tapahtuu yhteishaun kautta, joka koskee tällä hetkellä niin peruskoulunsa päättäviä nuoria. Ja hakuaikahan koulutukseen on 20.2.–23.2022, eli hakuaikaa on
kuukausi. Ja se, että minkä verran aloituspaikkoja meillä tulevana vuonna on, eli ensi syksynä meillä on paikkoja 15 paikkaa liikuntakeskus Pajulahden niin peruskoulupohjaisille ja 10 sitten, mitä meille tulee tuon jatkuvan haun kautta. Ja 15 paikkaa meillä on sinne kolmen kampuksen koulutukseen urheaan, eli 15 meiltä, 15 Kisakalliosta, eli siellä sitten on mahdollisuus päästä 30 opiskelijaa opiskelemaan. Ja jatkuva haku tapahtuu Pajulahteen, niin Pajulahden nettisivujen kautta www.pajulahti.com, josta löytyy ohjeet jatkuvan haun tekemiseen. Ja hakuaika sielläkin on sama 22.–23.3.2022. Eli tännehän voivat jatkuvan haun kautta hakea kaikki muut lukuun ottamatta nämä, jotka juuri päättävät niin peruskoulun. Eli lukion päättävät nuoret, toisen asteen tai korkeakoulututkinnon tehneet opiskelijat tai ilman toisen asteen tutkintoa hakevat. Ja aloituspaikkoja meillä sinne niin jatkuvan haun kautta on nyt niin 10 paikkaa. Jatkuva haku on meillä kuitenkin sitten koko vuoden auki, eli voi hakea sinne liikunnan ja valmennuksen ammattitutkinnolle, perustutkinnon oppisopimuskoulutukseen ja Everett Universityn koulutukseen sekä tietysti niin tuonne hierojakoulutukseen. Ja jos katsotaan hieman tilastoja, että minkä verran hakijoita yleisesti on ollut, niin vuonna 2020 ylioppilaspohjaisia oli 47, peruskoulupohjaisia on ollut 160, eli ja jatkuvan haun kautta oli 21 hakijaa, eli silloin on ollut yhteensä 228 hakijaa, ja viime vuonna hakijamäärä on ollut hieman pienempi, eli siellä on ollut 206 hakijaa, ja jatkuvan haun kautta on ollut ehkä on ollut sitä kasvua hakijoissa. Ja ei muuta, me toivotellaan niin teille kaikille hyvää onnea hakemiseen. Ja tässä oikeastaan on se hakuprosessi ja sen, että niin jos se kolmen kampuksen koulutus kiinnostaa, niin Pajulahden www.pajulahti.com nettisivuilta etusivulta löytyy ohje, linkki siihen huomiseen kolmen kampuksen briefiin. Kiitoksia. Jatkan tästä, nyt luvattiin äsken, niin Everett-koulutuksesta. Eli tähän väliin tulee pieni kansainvälinen tuulahdus ja sen jälkeen me lähdetään noihin urheilijaopiskelijoihin. Eli mitä tarkoittaa Everett-koulutus Pajulahdessa? Se on korkeakouluopintoja, jotka aloitetaan ensimmäinen vuosi täällä Suomessa ja sen jälkeen tehdään koko loppututkinto USA:ssa Everett-yliopistossa. Sen jälkeen sulla on jatko-opintomahdollisuudet joko Suomeen tai ulkomaille. Meilläkin on opiskelijoita, jotka on jatkanut Jenkeissä maisteriksi, on Englannissa, Espanjassa tai sitten hakeutuneet Jyväskylään tekemään maisteriopintoja. Keskimäärin tämä koulutus kestää 4 vuotta, mutta on opiskelijoita, jotka on tehnyt sen myös nopeammassa aikataulussa. Eli puhutaan bachelor degreeistä, joka on kanditasoinen tutkinto. Erikoistumisvaihtoehtoja siellä liikunnan laitoksella on alla olevat tai kuviossa näkyvät vaihtoehdot ja meillä opiskelut painottuu siihen opettajakoulutukseen, mutta sä voit valita minkä tahansa pääaineen ja se ei tarvitse edes olla liikunnan laitoksen pääaineita. Eli meilläkin opiskelijat, jotka lähtee täältä, niin tekee sen lopullisen päätöksen siitä pääaineista siinä vaiheessa, kun he aloittaa opintoja siellä Everettissä. Ja mullakin on opiskelija esimerkiksi, joka vaihtoi pääaineensa sitten political science tai business puolelle, että he ovat tehneet sitten siitä liikunnasta sen sivuaineen. Suurin osa, ehkä se mielenkiinto kohdistuu monella tuohon liikuntahallintoon, eli sports management on se major, joka sieltä sitten heille valikoituu, mutta on myös valmentajakoulutuksia
sekä opettajakoulutuksia käyty. Ja se sun kokonaisuus muokkautuu tietysti sen Pajulahti-vuoden jälkeen sitten siitä sun pääaineen opinnoista. Ja meidän opetuskieli on pääasiassa englanti täällä Suomessa, ja tietysti Jenkeissä se on kokonaan englanti. Mutta mä oon sanonut, että tämä meidän ensimmäinen vuosi on vähän niin kuin semmoinen pre-university-vuosi, eli me opetellaan, miten yliopistossa opiskellaan ja opetellaan puhumaan englantia ja opiskelemaan englanniksi. Sijainti on Virginian osavaltiossa, eli tuolta itärannikon läheisyydestä löytyy Everett University. Danville on se paikkakunta, missä tämä yliopisto sijaitsee. Ja mitä pääsyvaatimuksia tämmöiseen koulutukseen on, niin se, että sä oot joko ylioppilas tai sä oot tehnyt toisen asteen tutkinnon. Eli nyt semmoisille, jotka aika peruskoulupohjaisia siellä ysillä ja miettii, että miten tämä mua koskee, niin jos sä oot esimerkiksi Pajulahdessa lukenut liikunnanohjauksen perustutkinnon, niin sen jälkeen sulla on mahdollisuus hakeutua korkeakouluopintoihin, ja tämä voi olla sulle myös yksi vaihtoehto. Ja meillä on haku auki jatkuvana hakuna, eli se on siellä nyt jo auki, jos semmoinen kiinnostus tätä kohtaa herää. Ja tänä vuonna, niin kuin kahtena edellisenäkin keväänä, haastatellaan etäyhteydellä kaikki hakijat. Ja koulutus alkaa sitten syyskuussa. Ja tämä on yksityistä opiskelua, eli tämä erikoishaku tähän ohjelmaan ei vaikuta siihen yhteishakuun tai Suomen korkeakoulujen ensikertalaiskiintiöön. Niin se menee omaa polkuaan. Ja mikä tekee tästä erilaisen kuin Suomessa yliopistossa opiskelu, niin tietysti se, että sä saat sen kansainvälisen kokemuksen ja ehkä pääset toteuttamaan niitä sun unelmia siellä ulkomailla, mutta se, että tämä maksaa. Eli Suomessa yliopisto-opiskelusta ei tarvitse maksaa, mutta USA:ssa sun tarvitsee maksaa, ja millä tavalla me pystytään tukemaan opiskelijaa on tämmöisen stipendin muodossa, joka on $25,000 vuodessa. Sen lisäksi me maksetaan lentoliput ensimmäisenä vuonna täältä ja ekan syksyn jälkeen saat meidän Martti Ahtisaari urheiluopistosäätiön stipendi, joka on €2,000 tänä vuonna ollut. Niin semmoisia tukia, ja tietysti jotain edellytyksiä stipendin saamiseenkin tarvii olla, niin lukion päättötodistus pitäisi olla keskiarvoltaan vähintään 7, ja sitten Pajulahti-vuoden keskiarvo vähintään 2,5. Meidän oppi- tai kursseista annetaan arvosanat 1-4, ja vähintään pitäisi olla arvosana 2, eli yhtään 1. Ei saisi tulla todistuksiin, mutta hyvin meidän opiskelijat on tuohon päässyt, että sitten on tehty vähän enemmän töitä, että siihen arvosanaan ollaan ja stipendiin asti päästy. Suomalaisia opiskelijoita tuetaan. Kela antaa tukea opintotuen muodossa, ja sitten sä ulkomailla opiskelet, niin sulla on vielä korotettu se opiskelijan tuki. Moni meidän opiskelijoista ottaa tämmöisen opintolainan, joka on tuettu, eli valtio tukee opintolainahyvitystä, eli lainoista 40% saa anteeksi antoa, eli määräaikaan mennessä, jos valmistut, että jos sä nyt vaikka 10 000 saat lainaa, niin sun tarvii vain 6 000 maksaa takaisin. Ja se, mikä tekee erityisen yliopistossa opiskelemisen Yhdysvalloissa, on monelle tämä urheileminen. Eli se, että yliopistourheilu Jenkeissä on hyvin vahvaa ja tavoitteellista. Ja se, että jos sä mietit, että sä et ehkä Suomessa pysty tekemään yliopisto-opintoja yhtä aikaa, kun sä urheilet ja panostat siihen urheilemiseen, niin tämä on yksi vaihtoehto miettiä sit sitä kautta, että lähtisit pelaamaan Jenkki-yliopistoon ja samalla luet itsellesi ammatin. Ja tällä hetkellä Everettissä on kuvassa näkyvät lajit: koripallo, jalkapallo, amerikkalainen jalkapallo, baseball, softball, lentopallo, tennis, golf, lacrosse, paini, cross country, ja uutena ollaan aloittamassa myös yleisurheilua. Sen lisäksi siellä on vielä kilparatsastusta, tanssia, cheerleadingia ja e-sporttia, eli aika laaja valikoima. Ja meidän opiskelijoista on tuossa kuvia, että he on päässyt niihin joukkueisiin pelaamaan ja nauttinut siitä koko sen opiskelujen ajan.
Tässä on mun yhteystietoja. Toki, niin kuin sanoin, toimin myös LPT-koulutuksen opona, niin minulle voi laittaa myös LPT-opinnoista kysymyksiä, mutta myös Everettistä, ja siinä näkyy Facebook- ja Instagram-sivut, että jos haluat tätä Everett-koulutusta lähteä seuraamaan, niin yhteystiedot on siinä. Ja nyt, kun urheiluun jäimme, niin otetaanko me nyt tuohon sitten heti putkeen Jannen kuva ja esittely. Morjens munkin puolesta, eli Lahtisen Janne. Pääsemme valmennuskoordinaattori päälle ja pääsemme urheiluakatemiaan. Meillä on myöskin yksi elävä urheilija paikalla, että olkaa valmiita kysymään häntä. Hetken perästä. Katja laittaa mulle sieltä slaidit näkyviin, ne voi luntata, mutta lähtökohta, että meillä on Pajulassa noin 100 päiväopiskelijaa, joista noin 10-15 urheilijoita. Valtaosahan meillä on ihan niin kuin heittomerkeillä taviksi ja tavistyyppejä, ja nämä 15 urheilijaa on sitten kilpaurheilijoita, jotka tähtää siihen, että haluaa valmentautua ja pärjätä kansallisissa tapahtumissa ja toivottavasti myöskin kansainvälisissä. Ja kun mä teen päätämme urheiluakatemian duunia, niin mä myöskin alleviivaan teille kaikille nuorille urheilijoille, että Pajulahti, Salpaus ja Lyseo, kaikki erinomaisia vaihtoehtoja suorittaa näitä opintoja. Ja miettikää sen oman suuntautumisen mukaan, että Salpauksessa, Amitsussa on 30 linjaa, voi miettiä niistä. Meillä on tasan yksi linja, kun ajattelee LPT-puolta, eli se on se liikuntaneuvojan linja. Ja Lyseossa sitten saapi tehdä noita lukio-opintoja. Ja tuossa on vielä laitettu sitten yhteystietoinen, ja Vierunmäki myöskin hyvä paikka opiskella, mutta valtakunnassa kun on 16 virallisen statuksen saanut ammattiopisto ja 15 urheilulukioa, niin me ollaan siinä mielessä ainutkertainen paikka Päijät-Hämeestä. Meillä on 3 oppilaitosta, ja Vierunmäkikin on varmasti hyvä paikka opiskella kyllä, mutta niillä puuttuu se leima siellä vielä, että tänä iltapäivällä saatte kuunnella Vierunmäen tarinaa sitten tarkemmin. Tuossa on yhdyshenkilöt. Mulle saa soitella ja kilautella tuon Pajulahden päässä. Jaakko Laari on sitten Lyskassa ja Merikanon Pekka on tuolla Salpauksessa. Ja jokaisessa taataan, tässä on vähän niin kuin rahat takaisin takuu, että on hyvä urheilla aamusta iltaan siellä. Jokainen omien tarpeensa mukaan. No miten me Pajulahdessa mahdollistetaan sitten tämä urheilu, niin jokainen ennen kaikkea henkilökohtaistetaan, että millä tasolla kulkee se urheilu, minkä verran tarvitsee sitä aikaa. Että esimerkiksi meillä on Dani, joka on täällä jo muutaman vuoden ollut ja vaatimukset on ehkä vähän suuremmat, niin hän on enempi aikaa siihen viikosta laitettu. Ja sitten meidän ykkösvuosikurssin salibändi jalkapallokaverit, jotka pelaa Suomestaruussarjassa, niin niillä on alustavasti ollut 2 kertaa viikossa tuota treeniaikaa. Jos meidän arki on 8-16 opiskelua, niin kello 10 aikaa me ollaan sitten niin urheilijoiden kanssa treenaamassa noin niin ohjatusti meidän valmentajien johdolla. Ja meillä varsinaista lajiharjoittelua ei ole, jos erotetaan kohta käydään noin, mitkä tämän alueen kärkilajit on tuolla Länsilahdessa, niin meillä on jäätävän kovaa fysiikkavalmennusta päivisin täällä tarjolla tai aamuisin, ja sitten lajiharjoittelu tapahtuu tuolla omissa seuroissansa ilta-aikoihin. Ja tiivistä yhteistyötä, että niin kuin sanottu, jokaisen urheilijan kanssa käydään läpi se, että minkä näköinen se arki olisi siinä, että joukkueiden päävalmentajien kanssa käydään tiivistä yhteistyötä Päijät-Hämeen urheiluakatemian kanssa niitä palveluja hyödyntäen, että tarvittaessa meillä on ollut niitä tyyppejä, jotka on 5 aamuna urheiluviikossa, ja jos näitä historia havinaa katsoo, niin ollut kansainvälisen tason urheilijoita, niin on puoli vuottakin voinut vuodesta olla sitten ulkomailla kuivalla kelillä harjoittelemassa, että on erilaisia ratkaisuja. Tällä hetkellä tosiaan meillä on salibändin pelaajaa, jalkapallon pelaajaa, yleisurheilijoita, jotka kilpailee hyvällä tasolla. Ja käytännössä tämä tosiaan tarkoittaa, että se taso on suurin piirtein SM-sarjassa pelaaminen tai hyvin lähellä sitä, ja yksi lajeissa sitten SM-kisoissa hyvin menestyvä. Mutta kyllä me totta kai joustetaan ja jutellaan jokaisen yksilön kanssa sitten, että innokkuus silläkin pääsee aika pitkälle, mutta pitää olla kilpaurheilut tähtäimessä. Olosuhteista äsken kuulittekin, että meillä on varmasti valtakunnan niin kuin upeampia olosuhteita täällä, että ei jää siitä kiinni, ja ne on teillä kaikki käytettävissä. Testaus
palautuminen ja itse harjoitusolosuhteet sitten aamusta iltaan, että osaaminen ja olosuhteet kohdillansa. No, Pajulahden päässä nämä on kaikki tässä lähettyvillä liki nämä olosuhteet. Ja sitten kun puhutaan joukkueharjoittelussa, niin Lahden ympäristössä suurhallit, stadionit, jääkiekkoareenat, kaikki käytettävissä, että varmasti ei jää niistä uupumaan. Ja Pajulahden opiskelijan kanssakin Dani on jo tottunut siihen, että me käytiin Lahdessa kertaviikkoa aamutreeneissä. Tässä ajaa autolla sen 15-20 minuuttia, ehkä 20 minuuttia lähempänä. Se ei ole niin kuin este liikkua myöskään tuossa paikassa toiseen. Yhteisreeniä Lyseon ja Salpauksen kanssa. Ja sitten esimerkiksi torstai-aamuisin niin meillä on ollut myöskin sitten noita ammattikorkeita aikuishuippu-urheilijoita siellä paikalla. Että on mukava sulotusuuni ollut yleisurheilussa ja koripalloväki on käynyt koriksen aamureeneissä ja lätkäpuoli sitten omissa joukkueen reeneissä. Keskimäärin meillä kuitenkin koulu alkaa maanantaisin kello 10, joka tarkoittaa sitä, että jos siinä on aamulla kotikonnulla reenit sopii hyvin ja perjantaisin taas sitten on itsenäistä opiskelua, niin perjantai on kokonaan reenaukseen käytössä sitten. Ja no tuossa on sitten tämän koko alueen jos tässä on myöskin muualta tulijoita, niin tässä on meidän kärkilajit, jossa on sitten niin kuin huippuvalmennusta, lajivalmennusta tarjolla tuolla Lahden päässä. Yleisurheilu, jalkapallo, koripallo, jääkiekko, hiihto. Mäkihypy voi laittaa siihen kanssa, että me tehdään Päijät-Hämeen urheiluakatemian yhteistyötä, että meillä on siellä valmennusta tarjolla. Ja niin kuin mä oon tuohon laittanutkin, niin meillä fysiikkavalmennus ja kestävyysvalmennus on sitten täällä Pajulahdessa niin kuin viimeisen päälle. Ja mä ehkä tuosta enempää, mutta kun mietitte noita lajeja, niin tuossa on tämän alueen kärkilajit, suosittelen. No tulevaisuus yhä tiiviimmin tehdään, että on etäisyys Lahdesta tänne Pajulahteen, niin se tuntuu, että se kutistuu päivä päivältä, että se liikkuminen paikasta toiseen ei ole ongelma. Bussiyhteys kulkee, uskallanko sanoa kerran vai kaksi kertaa tunnissa, ehkä valehdellaan, että kaksi kertaa tunnissa pääsee liikkumaan, että se ei ole niin kuin, se ei ole este, että kun teette ja mietitte niitä valintoja, niin miettikää se, että mitä te haluatte opiskella. Niin kuin sanottu, meillä on täällä liikunta-alan koulutus, sitä ei ole muualla näissä Lahden alueilla. Ja sitten jos te haluatte logistiikkaan liittyen tai merkonomiin, niin sitten Salpaus on hyvä vaihtoehto. Ja sitten jos lukio on se juttu, niin se on ehdottomasti sitten Lyseo. Ja meillä kaksoistutkintoon ei ole mahdollisuuksia, että meillä sitten käydään se ammattikoulu täällä urheilupuolessa. Ja hei, aina saa kysyä. Kohta saatte kysyä Danilta, että mitä se todellisuus oikeasti on tässä sitten. Ja urheilija nuori. Mun puolesta kiitos. Kiitos Janne. Ja sitten me otetaan meidän opiskelijat tänne estraadille. Saatte tulla ja siirryn tästä vähän sivummalle kyselemään teitä. Näytetäänkö chatti siellä paukkuu, että joko sinne on tullut. Nyt voi sanoa, että nyt kannattaa ruveta miettimään ja näpyttelemään niitä kysymyksiä. Mutta mulla on tässä jo valmiina. Elikkä päästään alkuun sillä, että opiskelijat pääsee kertomaan itsestään ja voisitte vaikka ensin kertoa, että kuka olet, vähän minkä ikäinen, mistä olet tullut tänne Pajulahteen ja miksi aikoinasi hait tänne? Tuliko liian monta kysymystä? Aika monta tuli, mutta eiköhän nyt selvitä. Joo, eli mä vaikka aloitan, niin mä oon Elias Lampola, 20 vuotta tuolta Pohjois-Karjalasta itärajalta Lieksan suunnilta. Ja sen takia hain tänne, kun tää oli mielenkiintoinen koulutus ja mä oon aina kiinnostanut tää. Ihan tuntuu, että oikeassa paikkaa on tullut. Joo, mä oon Karoli, mä oon 18 ja tuosta ihan Lahden suunnilta, eli ihan läheltä. Ja mä hain Pajulahteen, koska tää on tosi hyvä pohja mun jatkokoulutukselle. Ja oon aina halunnut tehdä urheilun ja liikunnan parissa töitä, niin sitä on kivaa. Moro, mä oon Daniel,
Kiin, 18 vuotta, Orimattilasta kotoisin, LPT-linjatalo opiskelen ja hain tänne, koska oli paras vaihtoehto urheilun puolesta itselleni. Ja tässä on sillä tavalla hauska kokonaisuus, että täällä on nyt ensimmäisen, toisen ja kolmannen vuoden opiskelijat siinä järjestyksessä, että Elias on täällä tavallaan kaikkein noviisein, eli aloittanut nyt syksyllä. Ja mietitpä nyt sitten sitä omaa tilannetta, että miten hait Pajulahteen? Oliko yhteishaun kautta? Minkälaiset pääsykokeet oli? Mitä niissä tehtiin? Kävitkö avoimissa ovissa? Elias voi aloittaa siitä lyhin aika, kun sä oot hakenut. Joo, mulla on kaikista lyhin aika. Ja mitkä ne kysymykset oli? Miten sä hait? Mitä kautta? Oliko se yhteishaussa? Joo, mä hain yhteishaun kautta ja pääsykokeethan mulla oli, ne oli etänä, että piti videot ladata nettiin. Siellä piti vähän tanssia ja vastailla kysymyksiin, esitellä itsensä ja muutama koordinaatiokykyä harjoittava. Siinä oli monipuolisesti. Ja ne oli vähän erilaiset, mutta tosi mukava ja hauska oli tehdä niitä. Oliko siinä jotain niin kuin ryhmäkeskustelua sitten Teamsissa kuitenkin? Joo, se oli sitten ryhmäkeskustelu oli myöskin Teamsissa. Etänä, mutta vähän niin kuin yhdessä livenä, että pääsi näkemään muitakin hakijoita ja opettajaa sit siinä Teamsin kautta. Ja se oli siis viime keväänä. Miten sitten Karolin toissa kevät? Joo, silloin kun mä hain, niin yhteishaulaa hain, mutta täällä oli avoimet ovet silloin vielä ihan paikan päälle, niin mä pääsin tänne tutustumaan tähän Pajulahteen. Yhteishaulaa hain ja ihan todistuksen perusteella, että me ollaan se, joka vähän ei ollut siis pääsykokeita meillä, että ihan todistuksen perusteella me tultiin. Eli ensimmäinen koronakevät ja silloin kaikki oli lockdownissa ja emme voineet järjestää pääsykokeita, eikä silloin ollut etäajatuksia koko asiasta, niin todistuksella on päästy sisään, mutta hyvin liikunnalliselta olet vaikuttanut ja tuntuu, että liikunta onnistuu, niin pelkästään todistuksella sisään, mutta silti on niin, hyvin on hommat sujunut. Daniel, vieläkö muistat? Joo, muistan. Meistä kolmestahan mä oon ainut, joka oli siis pääsykokeissa livenä paikalla. Oli kyllä jännä kokemus, mukava päivä oli silleen, että liikuntaa päivän alusta, about keskipäivää, ja siellä tutustui sitten ihmisiin, ja oli ihan mukava kokemus ylipäätänsä, ja yhteishaun kautta hain tänne. Ja mikä fiilis, jäikö sieltä semmosia kavereita, jotka pääsi sisäänkin? Kyllä sieltä mun hakuporukasta oli yksi tai kaksi henkilöä, jotka pääsi sitten sisään. Mm-hmm. Siellä oli kyllä todella paljon hakijoita ja todella paljon porukkaa siellä pääsykokeissa, mutta sitten sieltä aika pieni prosentti pääsi kumminkin sisälle. Mm. No miten sä sanot nyt, kun sä oot ainut, joka on ollut pääsykokeissa, että miten niihin kannattaa valmistautua? Jos pidetään livenä, onko siihen jotain keinoa? Itsevarmuudella. Kun siellä on haastattelu opettajan kanssa, niin me ei itse varmasti sinne kättelet ihmisiä ja kerrot itsestäsi, niin sillä pääsee jo pitkälle. Miten sitten nämä, joka, no Karolinilta ei kysytä muuta kuin, että teet hyvin kouluhommat ja opiskelut, niin todistus on todella hyvä. Sitten Elias, miten tähän niin kuin etäpääsykokeisiin voi valmistautua? No itse varmasti kans, että teet mitä ohjeissa sanotaan ja yrittäminen on tärkeintä. Tarviiko monta kertaa kuvata omaa tekemistä ennen kuin oli semmoinen, että tämän viittiin lähettää? No kyllä sitä muutaman kerran joutui kuvaamaan, että kärsivällisitte sitten siihen hommaan. Eli voi useammankin otoksen ottaa, kyllä. Että eka ei tarvitse laittaa menemään. No sitten voisitte kertoa vähän siitä, millaista se opiskelu on täällä ollut ja se, että mitä olet nyt tekemässä, eli mikä tutkinnon osa tai vaihe sun opinnoista on tällä hetkellä käsillä. Joo. Opiskelu on ollut, se on ollut kokemusrikasta ja todella antoisaa ja mielekästä. Ja tällä hetkellä teen työssäoppijaksoa liikunnanohjauksen puolella. Pari viikkoa tehnyt tässä. Ja sä oot täällä Pajulahdessa, eikö niin? Pajulahdessa on kyllä harjoittelussa. Mä kysyn tässä vielä, niin kuin mennään eteenpäin. Minkälainen ryhmä sulla on ollut? Ja sä oot ylioppilaspohjainen, eli sä oot tullut lukion jälkeen tänne, niin kerro vähän ryhmäkoosta ja siitä, minkälaisia opiskelukavereita sulla on. Meillä on ryhmässä
10 henkilöä eri puolilta Suomea. Ja meillä on tosi hyvä ryhmähenki ollut alusta asti ja vähän kaikenikäistä ja kaikenlaista porukkaa, mutta tosi hyvin ollaan tultu toimeen. Kaikki on ollut mielekästä. Kiva kuulla. Mites Karolin? Pajulahdessa opiskelu on todella, todella monipuolista ja tosi paljon ollaan siinä itse käytännössä, ettei tää paljon... Toki aluksi, kun on ne ytöaineet, niin tulee paljon itsenäistäkin työskentelyä ja istumista, mutta sitten kun siitä pääsee ohi, niin kyllä se on todella käytännönläheistä ja kivaa. Mites sun oma ryhmä? Kerroksä vähän, minkä kokoinen se on? Ja... Joo, meitä on kans 10 kappaletta siinä ja siinä on 3 urheilijan puolelta ja sitten loput ollaan ihan perustallaan. Perustallaan. Joo, ja minkälainen on perustallaan ja Pajulahdesta opiskelija? No ei se voi ihan tavallaan sillä, ettei se liiku, mutta se toki pitää olla liikunnallinen ja jaksaa keskittyä tunneilla varsinkin myös niihin käytännön tehtäviin, että ei pääse vaan lusmuilulla. No mitä sä oot nyt niin kuin toista vuotta opiskelet, niin minkälainen vaihe sulla on nyt menossa, minkälaista tutkinnon osaa sä opiskelet? Joo, ja mitä siihen kuuluu? Meillä on osaamisella tällä hetkellä menossa ja mä oon terveyttä edistävän liikunnan puolella ja sitten toinen osaamisala on just se valmennuspuoli. Sulla on nyt lähiviikko eli opintoja täällä ja miten sen viikolla sitten tapahtuu? Joo, sitten meillä tulee ole oikeastaan koko tämä vuosi niin pari viikkoa koulussa ja pari viikkoa työssä oppimisjaksolla. Semmosta. Vuorottelua vuorotellen. No sitten Daniel, viimeisen vuoden opintoja menossa. No mä voin sanoa, että ekat puolitoista vuotta Pajulahdessa on hyvin erilaista kuin vikat puolitoista vuotta. Että ekana puolentoista vuotena sua autetaan todella paljon täällä kautta, että sä osaat tiedä, miten tehdä hommat. Ja sitten kyllä sua autetaan myös sun vikoinakin vuosien siellä koulussa, mutta sitten sä myös pääset vähän itsenäistymään itse se loppukoulua myöten. Ja aina on apua, kun sitä pyytää Pajulahdessa, mutta myös Pajulahti auttaa sua tavallaan itsenäistymään sen opiskelun suhteen. Ja itsekin tässä harjoittelen vielä pikkusen. Tuetaan ja opetellaan elämään ja opiskelemaan itsenäisesti. No, monia kiinnostaa sitten tämä asuminen ja ruokailu. Paljon te maksatte siitä, että te asutte täällä ja minkälaista se on asuminen ja ruokailu? Joo, mulla on toi opiskelijahotelli tuossa. Siinä saa olla viikonloput ja muut. Ja se maksaa vuokraa, vaan se 520 kuukaudessa. Ja aamupalan lounaa ja päivällisen saa sitten koulun puolesta. Että. Eli Elias on ottanut tämmöisen vuokrakämpän täältä ja asuu niin arjet ja pyhät täällä. Niin semmoinen mahdollisuus, uusi opiskelija asuu tuolla, no muutaman vuoden vanha, mutta sanotaan näin meidän uusimpia asuntoja tuossa. Mites Karolin? Mä oon ihan näissä ilmaisissa opiskelija-asunnoissa ja tää pääsee olemaan niin kauan kuin on koulua tai sitten toki myös viikonloppisin, jos on jotain tapahtumia. Ja meilläkin kuuluu siihen ilmaiseen ruokailuun niin aamupala lounas päivälle ja toki sitten Pajulahdessa on myös aina tarjolla iltapalaa, joka maksaa sen opiskelijalle 4 €. Ja. Joo, no mullakin on itseään toi opiskelija-asunto vuokrattuna, jotta sitten voi tarvittaessa olla viikonloputkin täällä, voi jättää omat kamat sinne huoneeseen. Että toi on tosi hyvä vaihtoehto toi, mikä Karolla on se, että käyttää sitä opiston antamaa majoitusta, mutta huono puoli siinä on, että ne pitää tyhjentää aina viikonloppuun mennessä. Että jos sä esimerkiksi oot vähän kauempaa kotota, tuut tänne opiskelemaan, niin sitten se on hyvä vaihtoehto se vuokra-asunto, niin sä voit jättää sun tavaroita viikonloppun yli sinne. No nyt kun päästiin Daniin, niin mä kysyn vähän tuosta urheilijaopiskelijan arjesta, että miten tämä urheilijaopiskelija on huomioitu täällä ja miten se harjoittelu on onnistunut? No siis täällähän otetaan aivan mainiosti huomioon nuo opiskelijan ja urheilijan tarpeet. Täällä saa räätälöityä tuonne opiskeluun sun urheiluun yhteen. Varmaan en usko, että missään Suomessa on parempaa vaihtoehtoa, jos haluaa yhdistää ne kaksi. Ja itse olosuhteet, aivan mahtavaa, että pääset opiskelemaan, treenaamaan, sitten heti syömään, sitten opiskelemaan lisää.
niin jos mietit tuolla nuoren urheilijan arkeen, ei ole paljon parempaa vaihtoehtoa. Haluatko Janne heittää urheilijalle kysymyksen tästä? Jatkokysymykseen. Dani puuttaisi koko penki, mutta sen voi sanoa tuosta, että jos me ottaa täältä sen vuokrakämpän, niin jos siinä asuu kaksi, niin se hinta puolittuu, että se on 260. Elias on ottanut yksi on siinä, ja silloin se on se 520. Mutta jotka tulee etämältä, se on tyypillinen ratkaisu, että ottaa se vuokrakämpän, niin sitten ei tarvitse matkustella ja sitä käsin, koska varsinkin urheiluun se ei sovi millään lailla, että koko ajan ollaan auton kyydissä. En tiedä, miten hyvin kuuluu tuohon meidän kajariin, mutta siis vaan huomio, että jos vuokrakämpän ottaa kämppiksen kanssa, niin se on puolikas siinä, eli onko se 260 sitten. Ja, kyllä. Ja tota niin, sitten yksin, jos haluaa sen vuokrata, niin siinä on sitten maksaa molempien edestä. No tota, millaisia taitoja olet tarvinnut, että sun opinnot on edennyt tai ne etenee? Mitäs Elias sanoisit? No siis itse luottamusta, luotat ittees ja monipuolista liikunnan taitamista ja no siinä oli pari asiaa, eiköhän seuraava kerran sitä enemmän. Karolin jatkaa, mitä muuta tarvii? Joo, no siis tämä pitää osata tehdä yksin ja myös ryhmässä tosi paljon töitä ja pitää olla sellaista joustavuutta, että asiat ei mene aina niin kuin sä haluat ja niin, pitää olla itse varmaan tehdä itse paljon asioita eteenpäin, että täältä ei hirveästi tulla saa ihan streppimään, että hei, teepä nyt tänne tehtävät. Joskus ehkä vähän sen. Joskus. Vähän sen, mutta hyvin te hoidatte. Mites Daniel? No niin, että just mitä toi Karo sanoi, että tärkeä juttu on se oma aloitteisuus täällä. Että kolmatta vuotta kun oot täällä, sulla ei ole enää lähiopentoa niin paljon. Ja jos sulla on näyttöjä tekemättä, niin se on susta kiinni, että sä mietit ja teet ne. Kyllä ne opettajat auttaa sua niiden kanssa ja järjestää sulle tavat, miten tehdä ne näytöt. Mutta ne ei pysty tekemään niitä näyttöjä sun puolesta. Mm. Se on ihan itsestä kiinni. No nyt voi olla sellaisia hakijoita, jotka ei ymmärrä, että mitä sana näyttö tarkoittaa. Mites Karolin avaisit? Mikä se näyttö on? Näyttö on siitä vaikka liikunnanohjauksessa sellainen loppu, vähän niin kuin koe, missä sä vaan näytät sun osaamisen. Eli sä esimerkiksi ohjaat yhden tunnin lapsille tai aikuisille tai joillekin, niin siinä sä näytät sillä opettajalle, mitä sä oot oppinut ja mitä sä osaat. Mm. Ja se on niin kuin sellainen koe. Niin. Käytännössä koe. Et näytetään sitä liikunta-alan osaamista siinä tietyssä tutkinnon osassa. Eli ne on ne ihan viimeiset jutut, että sitten se on niinku se tutkinnon osa maalissa, usein saadaan suoritettua. No kenelle sä suosittelisit tämmöistä liikunnanohjauksen perustutkintoa nimenomaan Pajulahdessa? No mä suosittelin jokaiselle, joka on vähänkin liikunnan parissa kiinnostunut työskentelemään, niin tämä on erittäin hyvä koulutus siihen. Pajulahdessa on erittäin hyvät puitteet siihen. Karolina. Joo, just niille, jotka haluaa tehdä liikunnan tai urheilun parissa töitä tai sitten vaikka jatkaa opintoja johonkin fysioterapeutiksi tai sellaiseen, niin tämä on todella hyvä pohja siihen. Ja nimenomaan, niin kuin Elias sanoi, niin täällä on tosi hyvät puitteet myös itse siinä sivussa reenata, vaikka ei olekaan urheilijalinjalla, niin täällä on just iltaisinkin kaikki mahdolliset paikat auki, että sinne kyllä pääsee tekemään ja reenailee paljon. Mm. Sanoisin, että Pajulahti on hyvä paikka aktiivisille ihmisille. Eli vaikka meillä on ne ytoaineet ekana vuonna, niin sitten toinen ja kolmas vuosi, niin silloin kun on jotain kursseja, niin siellä oikeasti tehdään, että harvemmin tulee sitä penkillä istumista ja taulun tuijottamista, että aina pääsee tekemään jotain ja pitämään hauskaa. No, jos mietitään tulevaisuutta, tuosta kun Karolinkin sanoi, että sitten on hyvä, jos hakee vaikka fysioterapiaa tai seuraaviin opintoihin ammattikorkeaan tai yliopistoon, niin minkälaisia suunnitelmia sulla itsellä on nyt sitten tulevaisuuden suhteen? Eli millaista elämää on sitten valmistumisen jälkeen? Mitkä sun tavoitteet? Mulla on ajatus lähteä tästä jatkamaan opintoja ja tämä on erittäin hyvä pohjakoulutus siihen. Mahdollisesti ammattikorkeakouluun. Kyllä, mitäs Karo? Joo, mullakin on tavoitteena jatkaa ammattikorkeeseen, joko siihen fysioterapiaan tai sitten kuntoutujaksi. Ja
tota, kyllä tällä alalla, vaikka tällä alalla jäisikin, niin töitä löytyy todella hyvin. Joo, etenkin jatko-opintoihin jossain vaiheessa haluan lähteä, mutta nyt mä taidan eniten keskittyä urheiluun ja yritän pyörittää mun arkea sen ympärille sitten, kun täältä valmistuu. Mm. Tuossa mä vielä tuli mieleen noi työelämäjaksot. Teillähän aika paljon on siellä työelämässä oppimista. Miten te olette sen kokenut? Nyt tietysti Eliaksella on vasta alkanut, mutta että miten sä nyt alkuvaiheessa, jos sä oot puoli vuotta ollut ja heti mennään sitten niin kuin tekemään sitä työelämää? Miten se tuntuu? No onhan se erilaista, mutta mä oon kyllä pitänyt sitä ihan kivana, että se on erilaista ja siinähän sitä oppii käytännössä työn parissa. Mites Karoliina? Joo, jos on työelämäjakso, niin siellä kyllä oppii tosi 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 paljon. Siinä on pelkästään sitä käytäntöä. Siinä just näkee paljon erilaisia esimohjaajia ja tapoja tehdä asioita. Niin kyllä se on paras paikka, missä oikeasti oppii sit työelämässä toimimista ja itse sitä liikunta-alaa. Joo, no siis itse suoritin noin mun työssä oppimisjaksot täällä Pajulahdessa. Ja täällä kun on niin monta eri palvelua, vapaa-aika, urheilu ja valmennus, ja tällä löytyykään, niin kaikilta osa-alueilta tulee varmasti opittua ja pääset tekemään. Täälläkin kaikki työssäoppijaksot tein, niin pääsin välillä vapaa-ajan puolella tekemään töitä, ohjaamaan erilaisia porukoita, jotka on tullut ihan pitämään tänne hauskaa ja kuntoutumaan ja liikkumaan. Ja sitten myös on ihan kovempitasoisempia tai tavoitteellisempien urheilijoiden kanssa päässyt tekemään töitä tällä vikalla vuodella. Että hyvä vaihtoehto urheilijoille, jos haluaa treenata ja tehdä sitä työssä oppii samaan aikaan, niin tämä Pajulahti on hyvä vaihtoehto. Mun viimeinen kysymys on, nyt kun saat sanoa, että mikä Pajulahdessa on parasta, mikä opinnoissa on parasta tai Pajulahdessa on parasta, niin nyt toimit yhden asian ja mainostat sitä tuonne kameralle ja noille tuleville hakijoille. Yhden vaan. No, mä aloitan siitä, että täällä on erittäin hyvät ruuat opiskelijoille. Että aamupala on kattava ja lounas ja päivällinen, niistä puhumattakaan. Se on kyllä syö itsensä kylläiseksi. Jos Elias sanoo ruokaa, niin mä sanon ehdottomasti liikuntapaikat. Mä sanon Pajulahti-halli. Se on niinku ykköspaikka. Samaa mieltä. Kyllä, siis 333 metriä ympäri menevä rata, futiskenttä ja sali ja sitten mitä kuntopyöriä ja siellä, että ihan saa mitä haluat mennä liikkumaan tai tekemään, niin Pajulahti hallista sen löydät. Hyvä. Siellä ei chatissa näyttäisi olevan kysymyksiä. Onko meidän opettajilla jotain vielä, mitä haluatte? Marjukka. Millaisia opettajia meillä täällä Pajulahdessa on? En tiedä, kuuluko niin, millaisia opettajia meillä täällä Pajulahdessa on? No täällä on ihan huippuopettajat, että kaikki on ammattitaitoisia ja tosi rentoja ja mukavia. Joo, ja sitten tässä on myös hyvä, että täällä on tosi erilaisia opettajia, just täälläkin näkee erilaisia niitä ohjaustyylejä ja kyllä nämä opettajat on ihan mahtavia täällä. Oikeastaan aina kaikkein tunnilla hauskaa, vaikka niitä töitä tehdään, niin on myös hauskaa. Joo, sanon, että jokaisella opettajalla täällä on aikamoinen persoona, että en mä usko, että on ketään semmoista, joka ei painottuisi mieleen millään tavalla. Sitten kaikki on erikoistunut aika todella hyvin johonkin, että mä pystyn sanoa melkein jo kaikista opettajasta jotain, missä he ovat mahtavia ja osaavat opettaa sen hyvin. Kiitos. Meidän panelistit. Onko sinne chattiin tullut kysymys? Näyttäisi siltä. Kuinka vaikeaa Pajulahteen on päästä? Puhutaanko tässä nyt sitten hakemisesta vai kulkemisesta? Mutta ehkä hakemisesta, jos aloitetaan siitä, niin osaako opiskelijat sanoa, kuinka ison massan läpi olette päätyneet tänne, että teidät on tuntu, olette päässeet opiskelijoiksi. Kyllä tii. Ei tiedä yhtä. Meillä oli mun mielestä melkeinpä 200 silloin ja meitä pääsi tänne 7, mutta meillä oli toki vain, että todistuksen perusteella, että jos tänne pääsykokeisiin pääsee, niin
aika pitkälle pääsee sillä, että sä oot oikeasti itse varmaan ja sä yrität tehdä kaiken. Joo, että musta tuntuu, että noissa pääsykokeissa ei välttämättä mitata sun ehkä fyysistä taitoa, mutta enemmän sun tahtotaitoa, että kun sä menet sinne tehdä ne kokeet parhaan tapaa, etkä luovuta, niin opettajat huomaa sen ja näkee sen, niin musta tuntuu, että sillä pääsee aika hyvin pojuluhteen. Haluatko opettajat kommentoida, kuinka vaikea tänne on päästä? Kaikki pääsee lopulta, jotka haluaa. Kyllä se kannattaa kuitenkin näitä liikuntataitoja treenata. Ohjaustaitoja kannattaa treenata, kannattaa perehtyä, mihin on tulossa. Että jos opettaja kysyy, että mitä täällä opiskelee ja sä et tiedä, mitä täällä opiskellaan, niin se ei ole lisäarvo siinä vaiheessa. Liikuntataidot, ohjaustaidot ja sitten perehdyt, mihin on tulossa. Mä luulen, että välttämättä ei niin hyvin kuulunut tuonne, mutta että se, että kyllä pääset tänne, kunhan teet riittävästi töitä ja oot itse halukas tulemaan tänne. Et semmoisen vinkin ehkä voin antaa, että jos sulla on, käy niin, että sä et keväällä pääse peruskoulupohjaisella liikunnanohjauksen perustutkinnolle, niin meillähän on sitten jatkuvan haun kautta, otetaan tammikuussa uusia opiskelijoita, että meet lukioon tekemään sen puoli vuotta opintoja ja voit saada ytöaineita tehtyä tai ammatillisella puolella, että saat ytöjä tehtyä ja sitten hakeudut uudestaan jatkuvan haun kautta, niin sulla on mahdollisuus päästä tammikuussa. Silloin meillä on ollut vähemmän hakijoita tammikuun aloittaneissa, mutta myös vähemmän otetaan sisään. Mutta et se on niinku sit se toinen, jos jää niinku hirveästi kaivelemaan, eikä se oma paikka sieltä liikunta-alalta vielä irtoa keväällä. Sitten, mikäli kilpaurheilija hakee yhteishaussa Pajulahteen ja tulee valituksi, niin käydäänkö hänen niin sanottu urheilijapolkuun liittyvät suunnitelmat ja keskustelut vasta kun opiskelu alkaa, vai voiko suunnitelmat ja keskustelut käydä esim. Pajulahden opon kanssa jo kesällä? Tuu vähän lähemmäs. Kyllä noi kuulee ton. Eli ehdottomasti käydään etukäteen, että aktiivisuutta vaan, niin tietää mihin on tulossa. Koska myöskin eri urheilulajeissa eri kaudet on erinäköisiä, niin heti vaan kun tulee valinta, se tulee lienee kesäkuun puoliväliin mennessä, niin kuin muiltakin toisen asteen noin valinnat, niin saman tien urheilukoordinaattoriin. Urheilukoordinaattori. Opokin käy, mutta urheilijat tässä vaiheessa Janne Lahtisen pakeille, eli Jannen kautta sitten räätälöidään urheilijoiden kokonaisuudet. Puhelin on aina auki. Kyllä. Jopa kesälomalla. Kesälomalla. Hyvä. Sitten ei näyttäisi, että on tullut enempää kysymyksiä, joten tuun tähän eteen toivottamaan vielä kaikille oikein hyvää hakuaikaa ja tsemppiä hakeutumiseen. Toivottavasti nähdään pääsykokeissa ja sitten syksyllä ensi vuonna, tai siis tänä vuonnahan se on. Tämän vuoden syksyllä uusien opiskelijoiden kanssa. Mä pyöräytän tuohon vielä sen alkuvideon, minkä näytin siinä, kun tämä avoimet ovet pyörähti käyntiin. Jos joltakin jäi se video näkemättä, niin siellä tulee meidän opiskelijoita itse opiskelun jutuissa. Eli siellä on sekä käytäntöä ja sitten sitä teoriaa, mutta myös meidän näitä olosuhteita, mitä täällä Pajulahdessa on. Kiitos, kun jaksoit kuunnella ja oli kiinnostunut. Oikein reipasta, aktiivista talvea kaikille. Opiskelijatkin voi sanoa omat moikat sinne. Moi moi. Taas täältä vielä. Ja opettajatkin moikkailee tuolta vielä isosti.
Thank you.